Terve tätä Kainuun korvesta, niin kello on jotta 10.30 ja nää testaa, että minkälaiset valot ne traktorissa on, mutta taittahan ne olla ihan aikamoiset tuijut, että nuille jos ei näe, niin jo on kumma. Katsotaanpa sieltä, siellä vilikut vai sieltä päin katsotaan, että kyllä että sieltä ihan näyttäisin näkevä, että katsotaanpa sitten tätä takapuolta, että miten sitä takkaa päin. Kyllä sieltä takkoihin päin näkee, että ei nyt kyllä ihan tarvitse pimmeessä ajaa. Katsotaanpa, että miten se tänne, kyllä siellä pitäisi ihan aika lailla nähdä. Katsotaanpa vielä miten se tuolta hytin puolesta näyttää sitten. Että näkyykö tää hytistä? No kyllä sitä taittaa nähdä ihan ajo. Miltä se näyttää takapuolella? Kyllä sitä näkee sinne. Jos näillä valloilla ei näe aio talvella, niin jo on kuuma. Tämmöistä tätä Kainuun korvasta. Kiitos.